No niin, pannahan tupakaksi. Siinä sitä nyt on. Nuo pitäis kaikki vetästä nyt. Mistä se lähti? Perkele. Voi herra. Sitä pitää olla tuohon tuossa. On koira. Vähän toukkaa niin. Josta se lähti? Saanko yhden röydän? Ootahan. Kiitos. Kyllä he keuhkot tekee. Nää jääpi saatana huullenkin. Pitää ottaa kuvopuksesta. Kuvo. Pien tauko. Vittu kun topaa suuhus. Siinä sitä on saatana. No ootahan kanssa. Ei saatana. Hyi, ootko teitä aika hyötä? Melsi kaikki poltti. Vittu. Se on pari tröökit tupsuteltava. No. Ei riitä nikotiini. Pitää laittaa lisää. Tässä sitä on vaan röögnärriä vielä taas, joo. Voisi tähän tupakka haastaa toinen pitää pieni tauko. Tässä on nikotiini. Tarpeet kerralla perkele. Nyt tulee. Pakko lopettaa kohta tupakapolta kokonaan. Joilla mennään aski päivässä, niin joilla mennään aski saatana minuutissa. Tää on pieni tauko pitää, että se pitää uuden tupakan suuli. Tää on sitä tupakan polttoa, tämä perkele. Tähän. Siellä ne natsat käryypä, otetaan lisää. Tuolla ne nyt ne perkeleet käryypä. Saatana, ei kun vaan. Tuosta lähtee huulille. Jurmaa kipeä. Se olisi 10 tupakkaa. Ei kun askelliseen työ sen kerralla. Minne? Suuhun. Suuhun. Aha. Perkele. Jos ei näillä tupakahimalt lähden, ei sitten millään. Tuosta lähtee. Sitä pieni tauko pitti, kun ei tässä nyt on mitään kun. Tässä sitä taas on tupakka. No siellä, ootas katsottaa noita, tuolta otetaanko sitä lisää tuolta. Noin, siellä. Tässä on melkein hoitaja. Jorma sekos. Eikä mitään ku. Tää on huumori. Huumori. Siellä ne perkellet käryyppää.
Olisit antanut joulun.